Tervetuloa Vaikuttava työnantajaperäinti podcastin pariin. Minä olen Susanna Rantanen ja tämä jakso on jakso numero 57. Tämän podcastin tarjoaa sinulle tutun tapaan Employee Experience Agency Emine. Groupound rekrytoinnille, rekrymarkkinoinnille ja työnantajakuvan rakentamiselle somessa eli sosiaalisessa mediassa on kaikille yhteistä sisältö. Ja tietysti sitten se sisällön markkinointi, koska tänä päivänä orgaanisella markkinoinnilla eli pelkästään julkaisemalla ilmaiseksi ei paljon yleisöä enää tavoita. No työpaikka on se sellainen HR-markkinoinnin ehkä niin kuin yleisin, tai ei mikään ehkä, niin kuin, vaan ihan oikeasti yleisin sisältö. Mutta niin kuin sinä vaikuttavan työnantajabrändin rakentajana tiedät, niin työpaikkailmoitushan on oikeastaan olennainen sisältö vaan aktiivisille työnhakijoille, eli niille, jotka ihan just nyt etsii uutta työpaikkaa. Tässä jaksossa 57. Mä käsittelen sisältömarkkinoinnissa aivan oleellisia, valokuvia ja erityisesti sitä, että mihin tilanteisiin ne meidän ottamat kivakuvat sopii ja miksi ne ei saisi olla ainoita kuvia, mitä me käytetään. Kaikessa markkinointiviestinnässä, jota me suunnataan sinne meidän talent niin me tietysti kosiskellaan meille relevanttien, ideaalien, aktiivisten ja passiivisten osaajien huomiota. Mutta se meidän työnantajabrändi ei synny siinä ensikosketuksessa, vaan se on vasta olemassa olevan suhteen seuraus. Et siinä vaiheessa, kun me työnantajina ja yrityksinä ollaan onnistuttu inspiroimaan ja vakuuttamaan ne ideaalit, meille ideaalit osaajat esimerkiksi yrityskulttuurilla, meidän yrityksen visiolla, missiolla, arvomaailmalla, asiakaslupauksella, tuotteilla, palveluilla, maineella asiakaskokemuksilla ja sillä osaamisella, joita meidän organisaatiossa on ja tietysti sitten meidän työntekijöillä, joita me esitellään tai jotka suostuvat edustamaan meitä mediassa ja sosiaalisissa medioissa. Brändi on aina emotionaalisen kytköksen seuraus. Se ei siis synny, kun me ensimmäistä kertaa tutustutaan yritykseen. Ensimmäistä kertaa, kun sä oot kuullut Eminestä, niin ei Emine ole ollut sulle brändi. Sulla ei ole ollut mitään emotionaalista suhdetta Emineen yrityksenä tai potentiaalisena työpaikkana, työnantajana, vaan jos sä dikkaat Emineen, sulla on syntynyt tällainen emotionaalinen side, ehkä minuun, ehkä meidän muihin ihmisiin ja sitä kautta siihen, että mitä me edustetaan. Ja se on pienyt aikaa. Ja me ollaan sitten eminessä kaiken meidän tavallaan toiminnan ja sisällön ja markkinoinnin avulla luotu sitä suhdetta sun kanssa siihen pisteeseen, että sulle on se emotionaalinen kytkös sitten muodostunut. VR-sisältömarkkinoissa tarvitaan just tämän takia monenlaista sisältöä, koska hakija, hakijat kulkee sillä hakijapolulla siitä niin sanotusta tietoisuuden syntymisestä kohti sitten sitä varsinaista konversiota, eli sitä, että nyt mä olen valmis hakemaan ja ensimmäinen työpaikka, joka, joka teille tulee avoimeksi, niin siihen mä laitan hakemuksen, niin se voi olla pitkäkin polku. Ja, ja tarvitaan monia tällaisia brändikontaktipisteitä, ennen kuin me saadaan sitten se hakija äh, ikään kuin tunnetasolla niin vaikuttuneeksi meidän yrityksestä, että hän toteaa, että se on muuten just tämä työpaikka eikä mikään muu. Ja valokuvat on yksi sisältömuoto, jolla me sitä meidän sanomaa äh, välitetään, viestitään ja jolla me vahvistetaan sitä meidän tavoitteleman yleisön suhteen syntymistä ja tietysti sitä suhdetta aina sinne konversioon saakka. No mä mainitsin tuossa aluksi kivakuvaa, niin mä ajattelin avata vähän tätä kivakuvaa käsitteenä, että tiedetään mitä se tarkoittaa. Kivakuvahan on siis sellainen tyypillinen spontaanisti puhelimella, esimerkiksi puhelimella on nykymaailmassa räpsästy kuva jostain tilanteesta, jossa yrityksen työntekijällä on kivaa yhdessä. Kivakuva ei oikeastaan liity varsinaiseen työntekoon, vaan yleensä se otetaan just sellaisissa tilanteissa, jossa me Vietetään niin sanottua vapaa-aikaa yhdessä, siis sehän voi olla työpäivän aikana joku hetki, kahvihetki tai muu tällainen lounastauko tai, tai jonkun asian juhlistaminen tai sitten se voi olla sitä yhdessä vietettyä aikaa työ, työpäivän tai varsinaisen työajan ulkopuolella. Mutta se, mitä kivakuva tarkoittaa, niin sillä siis ikuistetaan joku tällainen merkityksellinen hetki, jonka ne kuvassa olevat ihmiset jakavat. Ja kivakuva on tärkeä just niille ihmisille, jotka siinä kuvassa esiintyy. Ja tyypillisiä tällaisia kivan kuvan aiheita on siis just ne, vaikka ne lounashetket, äh, skoolaukset jossain erityis, äh, erityistilanteita juhlistaessa, tai after work tapahtumat, vaikkapa jotkut peliillat äh, tai muut tällaiset. Voi olla myöskin jotain taukotoimintaa, joka tapahtuu siellä toimistolla tai toimisto ulkopuolella, ja sitten yleensä ne on sellaisia kivakuvia yrityksen virkistyspäiviltä, tämän tyyppisiä. Ja yhteistä kivakuville on se, että se tapahtuma tai se tunne, joka johti siihen, että sä räpsäsit sen valokuvan, niin se on olennainen ja merkityksellinen vain niille, jotka siinä kuvassa on. Eikä se välity useinkaan sen kuvan myötä yhdellekään ulkopuoliselle. Että voidaankin sanoa, että tällainen kiva kuva on erinomainen yhteishengen nitoja yrityksen olemassa oleville työntekijöille, mutta se on itse asiassa aika huono sisältö ja sanoman välittäjä, kun me rakennetaan vaikuttavaa työnantajabrändiä silloin, kun se yrityksen kohdeyleisö on vasta tietoisuuden rakentamisen asteella. Sitten toinen tärkeä asia. Tässä yhteydessä on puhua tuosta hakijan polusta, jonka mä mainitsin, koska minusta se on aika hyvä äh, tapa äh, ikään kuin sisäistää äh, justkin ton brändin rakentamisen vaiheet sen meidän vastaanottajan mielessä. Äh, Eminen hakijakokemuspajan osallistuneilla ainakin nyt on tietoa siitä, että miten laajaksi me ollaan se hakijapolku piirretty. Eli se ei siis käynnisty todellakaan vasta työpaikkailmoituksesta, vaan paljon aikaisemmin. Mutta ehkä yksinkertaisuudessaan niin hakijan polku eminen kuvaamana koostuu, tai itse asiassa tämä ei ole eminen kuvaama, vaan siis yleisesti ottaen, niin koostuu siis siitä, kun ihminen tulee tietoiseksi, siitä, kun hän ikään kuin ihastuu siihen yrityksen menoja meininkiin, ja siitä, kun hän konvertoituu sitten joko työnhakijaksi, seuraajaksi, puolestapuhujaksi tai jopa faniksi. Silloin kun me rakennetaan työnantajabrändiä, niin me ei saada. Ikinä sortua kuvittelemaan, että tunnettu yritysbrändi riittää ohittamaan työnantajabränditasolla tarvittavan tietoisuuden rakentamisen vaiheen. Meillä on asiakkaissakin sellaisia yrityksiä, joiden yrityksen nimi, ikään kuin se yritysbrändi on kyllä laajankin yleisön tietoisuudessa. Mutta sillä yleisöllä ei ole mitään käsitystä siitä, että minkälaisia työmahdollisuuksia, uramahdollisuuksia se yritys sen logon takana tarjoaa, tai ylipäätään, että mitä ne oikeastaan edes tekee konkreettisesti, tai minkälaisia ihmisiä siellä on töissä, tai minkälainen strategia niillä on, tai kulttuuri, tai näin poispäin. Eli monella yrityksellä on tunnettu brändi, mutta se ei siis tarkoita, että meillä olisi hajua siitä, että minkälainen se yritys tosiasiassa on työpaikkana. Silloin kun me rakennetaan siellä hakijan polun alkupäässä sitä tietoisuutta, niin me piirretään tavallaan hiekkalaatikkoa, jossa me luodaan sille meidän ideaalille yleisölle konteksti. Eli konteksti siitä, että mistä siinä yrityksessä on työpaikkana kyse. Ja sitten me sitä kontekstia rakennetaan kertomalla laajasti kaikki ne meidän tavoittelemat yleisöt huomioiden esimerkiksi just siitä bisneksestä, että hei, että mitä me ylipäätään täällä yrityksessä tehdään, keitä meidän asiakkaat on, mikä meidän asiakaslupaus on, ja miten meidän asiakaslupauksen lunastaminen näkyy esimerkiksi meidän yrityskulttuurissa ja meidän arvomaailmassa. No, ketä täällä on töissä ja minkälaisia tarinoita näiden ihmisten takana on, No mihin tämä yritys pyrkii, eli minkä, mitä merkitystä sillä on, että, että mä olisin tuossa yrityksessä tekemässä työtä, eli visio, missio. No sitten tietysti erityisosaamisesta, jota siellä yrityksessä on, erityistiedosta, jota sillä yrityksellä on, ja uramahdollisuuksista, ja työntekijä- ja hakijakokemusten lähteistä ja näin poispäin. Eli tämän tyyppisellä sisällöllä me rakennetaan sitä kontekstialista tietoisuutta siitä, että mikä tämä yritys on työpaikkana. No... Sillä Tietoisuutta rakentavalla sisällöllä niin me keskitytään siis oikeastaan enemmän faktaan kuin erityisiin äänensävyihin, saatika esimerkiksi huumoriin. Tunteita herättävällä sisällöllä me voidaan vaikuttaa vasta sitten, kun silmien kohde yleisöllä on tämä konteksti olemassa. Eli he ymmärtävät, että mihin he sen, ne tietyt äänensävyt ja, tai huumorit tai, tai tämmöiset tunteisiin vetoavat asiat yhdistävät. Ja sisältöhän vielä kertauksena voi siis olla missä tahansa muodossa, tekstinä, videoina, valokuvina, graafeina, ääninohona ja näin edelleen. Mutta tämä on mun tärkeää ymmärtää, että et hakijat, se meidän ideaali talent-yleisö, etenee eri aikaan eri vaiheisiin siinä tietoisuuden polulla. Ja brändi ei synny sinne tietoisuuden alkupäässä, vaan vasta sitten, kun me olla, meillä on se konteksti luotu. Ja vasta sen jälkeen me voidaan alkaa piirtää niitä sydämenkuvia, eli ihastumaan siihen, että mitä se yritys meille kertoo ja haluaa viestiä. Kaikesta tästä sepostuksesta huolimatta, niin tämän jakson fokus on siis valokuvat sisältötyyppinä. Ja en voi kylliksi korostaa, miten tärkeä valokuva tänä päivänä on sisältö muotona, kun puhutaan sisältömarkkinoinnista ja vaikuttavan työnantajabrändin rakentamisesta, mutta myös rekrytointimarkkinoinnista. Ilman valokuvaa on itse asiassa paljon vaikeampaa vaikuttaa koska sillä valokuvalla on äärettömän suuri tehoton meidän, meidän välittämän, välittämän viestiin vaikuttavuudessa ja läpimenossa. Me eletään tämmöisessä informaatioähkyisessä maailmassa, niin meidän aivot tarvitsee lepotaukoja sit, äh, esimerkiksi blogisisällön pureskelusta ja sulattamisesta. Ja mikä sen parempi lepohetki aivoille on kuin kuvien selaaminen ja kuvien katsominen? Tästä syystä kuvasisältö on tosi tehokasta mutta jos sen toteuttaa oikein. Muistatko tällaisen vanhan sanonnon, että kuva kertoo enemmän kuin tuhat sanaa? Se on mun mielestä tosi osuva, koska oikeanlainen kuva kertoo juurikin sen viestin, jonka sä olisit tekstinä halunnut kertoa. Mutta kun sä tiedät, ajatellaan vaikka näin, että, että se sun katsoja ei osaa lukea, niin sun pitää valita kuva, jolla sä kerrot sen saman asian. Se kuva kertoo, mistä on kyse, ketä tämä koskee, minkälaisella äänensävyllä sä haluat sen viestin välittää. Se voi kertoa asian kiireellisyysastesta ja se voi myös kertoa lopputulemasta. Koska kuvien kuluttaminen on meidän yleisölle huomattavasti nopeampaa ja helpompaa kuin sen tekstisisällön tai videoiden, niin kuvat myös kirjaimellisesti kuluu loppuun paljon nopeammin. Sen takia samaa kuvaa ei oikeasti kannata käyttää tiheästi, vaan pitää varmistaa, että sulla on riittävän laaja kuvapankki, jotta se yleisön kokemus sun sisällöistä kuvien kautta olisi vaihteleva ja monipuolinen. Kuvia tosiaan tarvitaan sitten hakijapolun eri vaiheisiin. Tarvitaan tietoisuuden rakentamiseen. Siinä vaiheessa sen kuvan tehtävä on asiallisempi. No sitten kun me ollaan siinä, Tunne, tai tavallaan niin kuin tunteiden herättämisen vaiheessa, eli siinä brändin syntymisen vaiheessa, niin silloin sen kuvan tehtävä on sitouttaa ja herättää niitä tunteita, samaistuttaa, ilahduttaa, antaa inspiraatiota, liikuttaa sua jollain tavalla. Ja konversiovaiheessa valokuvan tehtävä on taas viestiä siitä toiminnasta, jota me halutaan katsojan tekevän seuraavaksi. No hei, sitten niihin kivakuviin. Minkä takia kivakuva ei ole kaikkiin tilanteisiin sopiva? No ajatellaan vaikka kuvitteellista Instagramissa julkaistua kuvaa yrityksen henkilöstön tämmöisestä erityisestä hetkestä. Jos katsoja ei tiedä yhtään, että kuka tämä henkilö on tai keitä nämä tyypit on, jotka tässä kuvassa on ja mikä heidän rooli on organisaatiossa tai hän ei voi edes kuvitella, että kuka tämä ihminen voisi olla tai mikä hänen roolinsa voisi olla, niin, niin on oikeastaan melkein mahdoton sitoutua tunnetasolla siihen tilanteeseen, jota sillä kuvalla halutaan viestiä. Ei se merkitse hänelle mitään eikä se henkilö merkitse hänelle mitään. Ainoa keino... Todella inspiroida tämmöisellä kiva kuvalla on sit se, että se tapahtuu esimerkiksi just Instagramissa siksi, että se valokuva itsessään, niin kuin teknisillä ominaisuuksillaan on jotenkin todella kaunis ja niin kuin visuaalisesti vaikuttava, niin silloin oikeastaan se, että ketä siin on, ei ole enää sen katsojan mielestä äh, olennaista, koska hän ikään kuin ihastuu siihen esteettiseen kokemukseen, jonka se kuva hänelle tarjoaa. Mutta silloin ei myöskään se viesti välity, jota sillä kuvalla ehkä oli tarkoitus välittää. Jos me taas tiedetään aiemman sisällön perusteella, ää, aiempien kuvien, aiempien blogikirjoituksien, uratarinoiden, se mitä urasivuilla lukee, mitä työpaikkailutuksissa on kerrottu ja näin poispäin, että mitä että meillä on luotu se konteksti, että me tiedetään, että mikä toi yritys on ja minkälainen kulttuuri siellä, siellä, on ja minkä tyyppisiä ne ihmiset on ja ketä heinoa ihmiset voisi ylipäätään olla, ketä tuossa kuvassa on. Niin silloin se juhlahetken, ikään kuin juhlistaminen, juhlistamisen ikuistaminen siinä valokuvassa saa ihan erilaisen kontekstin sen katsojan mielessä. Hän voi ajatella, että hei vitsit, tämä kuvassa oleva tyyppi on se Amanda, ja voi että se saikin sen ensimmäisen ulkomaisen asiakkaan, just nyt kun tämä firma on kansainvälistymisessä, se voi että mä voin kuvitella, että miten siisti juttu se on ollut tuolle Amandalle ja tälle yritykselle, siis niin siisti hyvä Amanda, ja sä tykkäät ja sä kommentoit ja sä osoitat sen sun sitoutumisen siihen julkaisuun. Kiva kuvat on siis erinomainen sitouttamisen aktivoija silloin, kun ne on relevantteja sille sun yleisölle. Sosiaaliset mediat palkitsee meitä tällaisesta sitouttavasta sisällöstä. Ne haluaa näyttää niitä entistä enemmän sille meidän yleisölle ja todennäköisesti meistä kiinnostuvalle yleisölle, mitä enemmän se meidän yleisö on niihin sitoutunut. Eli silloin on oikeasti merkitystä, että mitä me siellä julkaistaan. Jokainen Esimerkiksi valokuva Instagramissa, valokuvajulkaisu Instagramissa vaikuttaa meidän seuraavan julkaisun organiseen tavoittavuuteen. Mutta kivakuva ei saa olla se pääasiallinen sisältö eikä ainoa sisältö, koska tällä me jätetään se meidän hakijapolun kaksi tärkeää vaihetta kokonaan huomiotta. Kivakuva ei myöskään konvertoi yleisöä haluamaan toimintaa. Että kuva katsoessa me voidaan toki tuntea sitä liikutusta ja myötä iloa hänen puolestaan, mutta me ollaan edelleen ulkopuolinen sivustaseuraaja, ennen kuin yritys kutsuu meidät jollain muulla sisällöllä siihen haluamaansa toimintaan. Onko sulla jotain kysyttävää valokuvista, HR-valokuvapankista tai valokuvien käytöstä HR-markkinoinnissa? Kysy meiltä. Sä voit kysyä kommentoimalla tätä, tämän podcastin show notes-sivua Eminen-sivuilla eli emine.fi kautta podcast 57. Tai sä voit lähettää meille sähköpostia experience.emine.fi. Tai sä voit kommentoida tätä missä tahansa sosiaalisen median kanavassa tässä julkaisussa, kun sä näet ja kohtaat tämän. Tämä oli nimittäin vaikuttava brändi podcast jakso 57. Palokuvat HR-sisältömarkkinoinnissa ja miksi kiva kuva ei saa olla sun ainoa sisältö silloin kun sä teet vaikuttavaa työnantajabrändiä. Jakson show notesit, eli emie.fi kautta podcast57 tuttuun tapaan. Hei, ensi viikolla puhutaan videoista HR-sisältömarkkinoinnin sisältönä. Ja Eetterissä on meidän ikioma videoammattilainen Timo, jota mä haastattelen tästä aiheesta. Tuu mukaan ensi viikon maanantaina taas. Mä olin Susanna Rantanen, kuullaan paremmin.